Kiitoksia ja valtuutettu Vuoria. Olkaa hyvä. Joo, kiitokset puheenjohtaja. Kannatan Anne Snellmanin esitystä koskien tilakeskuksen määrärahoja. Kiitos. Ja valtuutettu Huikari, olkaa hyvä. Niin, puheenjohtaja, kannatan Raimo Hämeeniemen tekemiä esityksiä molempia. Kuulin, että se on kannatettu, mutta kun mun nimi on tuolla kannattajana, niin kannatan niitä joka tapauksessa. Mutta tähän keskusteluun, niin minusta voitaisiin niinku pysyä täällä valtuustossa niinku isojen linjojen keskustelussa ja sitten yksityiskohdat hoitaa hallitus. Kiitoksia ja valtuutettu Oja Lehto. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuustokollegat. Kyllä itsekin täytyy ihmetellä sitä, että missä on arvostus vanhempia kohtaan ja heidän antamansa kasvatusta kohtaan, jos kaikki lapset pitäisi kokopäiväisen päivähoitoon saada. On olemassa tutkimuksia, joiden mukaan lapselle on parasta olla kotona mahdollisimman pitkään ja mahdollisimman paljon. Musta tuntuu, että kaikki ei aina ajattele sitä lapsen parasta, vaikka niin kauniisti puhutaan, vaan mahdollisimman paljon julkisia palveluita. Mä en voi hyväksyä sitä ajatusta, että lapsen paras koti olisi päiväkoti ja lähiomainen on viranomainen. Kyllä meidän täytyy toimia, niin kuin valtuutettu Simonen tuossa kertoi, että mieluummin tuetaan sitä vanhemmuutta ja satsataan siihen, että vanhemmat jaksaa ja perheet voi hyvin siellä kotona. Sitten tässä otettiin tähän yksityisen hoidon prosenttiin kantaa ja viitattiin omistajapoliittiseen ohjelmaan. Mulla kiinnostaisi tietää, että täällä ei valitettavasti kaupunginjohtajat ole kuulolla, mutta pitää välittää kysymys heille, että käsittääkseni omistajapoliittisessa ohjelmassa lukee, että meidän uudet kohteet, niin kuin uudet koulut, esimerkiksi uudet päiväkodit, niiden tukipalvelut kilpailutetaan, kuten servisin tuottamat palvelut. Miten on Matti Hiukkavaaran osalta? Onko tarkoitus kilpailuttaa ne omistajapoliittisen ohjelman mukaisesti? Ja lopuksi kannatan Huttu-Hiltusen Antin tekemää muutosesitystä sekä Helaseen Suvin kahta muutosesitystä. Kiitoksia. Ja tämä ei ollut kyselytunti, vaan nyt käyttää valtuutetut puheenvuoroja. Eli valtuutettu Väänänen, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Ensinnäkin kannatan valtuutettu Jämsä Uusitalon tekemään kahta ponsiesitystä. Ja tartopintoja tuntuu olevan tuohon Pekka Simoseen, niin minäkin vähän tartun siihen asiaan, että Simonen kritisoi näitä kyläpolitikointia, että onko meillä varaa tehdä kyläpolitiikkaa. Senhän voisi kysyä ihan toisinkin päin, että onko meillä varaa olla ajamatta myös oman alueen asioita. Näyttää siltä, että vain kaupunkipolitikointi olisi sallittua. Meillähän terveyspalvelut supitettiin hyvinvointipisteeksi. Ajanvarauksia on huonosti saatavilla ja se on ajanut asiakkaita yksityiselle sektorille. Tämäkö oli tarkoitus? Ja niin kuin on monta kertaa puhuttu, Parkkisen puheessa tuli tämä hammashoitohomma. Siellä on suuria vaikeuksia. Me saatiin pitkän jappasun jälkeen tämä aurausasia suurin piirtein kuntoon, mutta se on vielä pikkusen välivaiheessa. Tämä usko sitten, ennen kuin tämä käytäntö saadaan kuntoon, niin on melkoisia synnytystuskia joudutaan käyttämään siinä välissä. Liiallinen keskittäminen on ajanut siihen, että palvelut on supistettu Oulun ulkokehällä minimiin. Siinä olen Simosen Pekan kanssa samaa mieltä, että tehdään liian paljon päätöksiä mielikuvien perusteella. Mä toivoisin, että näissä suurissa asioissa, että käydään tutustumassa tiettyihin asioihin, alueisiin, joita asia koskee, niin se on kokonaan erilainen kuin täällä istutaan ja kuvitellaan jotakin. Kuntakentällä on havaittavissa liikehdintää. Se kertoo jotakin, että asiat eivät ole kunnossa. Tämä on tämä Jakkukylä ja on tässä vähän muitakin, että nämä on oireita, joihin kannattaisi kyllä oikeastaan kiinnittää huomiota. Toivon, että otetaan tasapuolinen kohtelu asuinpaikasta riippumatta ja tuohon ei liian paljon pysty painottaa, että kaavoitusasiat, niin pitäisi saada esimerkiksi kyläkaavat ja kaikki muut kaava-asiat kuntoon tuolla laitapuolella, että saataisiin uusia asukkaita ja uusia asuntoja. Kiitoksia. Kiitoksia ja valtuutettu Murto Niemi.
Olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin muistiaikana niin kannatan Ervasti Veikon tekemää esitystä sekä Mikko Rauskosken kaikkia tekemiä esityksiä. Toi valtuutettu Simola käytti puheenvuoron ja hän käytti riistäjää sanaa siinä, että kun tällä näitä kiitoksia on jaettu, niin kiitän Simolaa. En ole pitkää aikaa tämmöistä sanaa kuullut ja heräsi vanhoja muistoja aivan kokoomuksen taholta. Mutta mä oon tehnyt sinne esityksen, että subjektiivinen päivähoito-oikeus säilyy. Se pysyy kaikkien oikeutena, eikä ryhmäkokoja kasvateta. Näitähän tietenkin näitä tutkimuksia on erilaisia. Ja me ollaan varmaan sitten luettu muun muassa Matiaksen kanssa erilaisia tutkimuksia, mutta kyllähän näissä kuitenkin pääsuuntaus näissä tutkimuksissa on, että jos päivähoitoa rajoitetaan, niin se aiheuttaa tiettyjä ongelmia. Ja se on ensisijaisen tärkeä heikompi osaisten perheille, koska juuri näiden tutkimusten mukaan se tasaa koulutuksia ja tulotasoon liittyvää epätasa-arvoa sekä toimii ennaltaehkäisevästi. Näistä säästöistä, mitä näistä on ajateltu, niin niitä ei varmaankaan tule, tai ne jopa saattaa mennä miinuksen puolelle. Käytännössään tämä rajoittaisi perheiden arkea ja lisäisi byrokratiaa. Ja tämä subjektiiviselle päivähoidollehan on useampi kaupunki on sanonut ei, muun muassa Turku, Helsinki, Tampere. Ja me voidaan kyllä seurata näiden kaupunkien esimerkkejä. Ja se ryhmäkokoista tosiaan, että ne tulee säilyttää ennallaan, eikä lähteä kasvattaa sillä tavoin, että siinä kolme aikuisen ryhmää kasvatetaan 21-24. Kiitoksia ja valtuutettu Vehkaperä, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Oulu on nuorekas, kasvava ja hyvin vetovoimainen kaupunki ja ehkäpä juuri siitä syystä taaperoikään kasvanut uusi Oulu kärsii aika vakavista ongelmista siinä mielessä, että me syömme enemmän kuin tienaamme, velkaannutaan ennätysvauhtia ja työttömyys on aika huikea. Ja tähän viimeisimpään juuri työttömyys ja työllisyysasiaan meidän pitäisi enemmänkin pureutua ja paneutua siihen, että miten nuorille, pitkäaikaistyöttömille ja ennen kaikkea kaikille oululaisille ja uusoululaisille saataisiin töitä, koska sitten saamme niitä veroeuroja näiden muiden palveluiden toteuttamiseksi. Valtuuston varapuheenjohtaja Raimo Järvenpää puhui viisaita siinä mielessä, että viilaamalla ja höyläämällä nyt tästäkin seuraavasta budjetista, niin emme saa näitä rakenteellisia ongelmia kasaan ja tarvitaan isoja uudistuksia. Ja siihen minä kysyn, että olemmeko me valtuutettuina valmiita tarttumaan esimerkiksi juuri tähän maan suurimpaan uudistukseen, uusi kunta, tulevaisuuden kunta ja tämä itsehallintoalueet ja sote-uudistus ja niin edelleen. Mä itse toivon, että kun Oulu on suurimpana Pohjois-Suomen kaupunkina, niin me tartutaan tähän uudistukseen vakavissaan ja ollaan rakentamassa mahdollisimman hyvää itsehallintoaluetta tänne pohjoisimpaan Suomeen, Pohjois-Pohjanmaalle. Ja jos siihen Kainuu ja Keski-Pohjanmaakin tulee mukaan, niin rakennetaan siitä vielä vahvempi. Eli ollaan näissä maan suurimmissa uudistuksissa mukana ja myöskin kuntakokeiluissa, joihin on mahdollista, ja myöskin hakemassa kärkihankkepaketista mahdollisimman paljon rahaa tänne Oulun seudulle. Puheenjohtaja, ihan lopuksi sanon Oulun kouluista ja varhaiskasvatuksesta sen verran, että oli aika pökerryttävää ajatellakaan, että tässä valtuustossa kampuslukioajattelu olisi mennyt läpi, koska on kyse paljon paljon suuremmasta uudistuksesta. Miten meidän peruskouluopetus koko Uuden Oulun alueella, kouluverkko kokonaisuudessaan suurine ja pienimpine investointeineen ja sisäilmaongelmista kärsivien koulujen parantamiset ja niin edelleen. Se on iso vyyhti valtuutetulle käydä läpi tämä kokonaisuus ja toivon, että siinä järki voittaa, että parhaimmat lukiot, jotka ovat vetovoimaisia, hyviä, niin säilyvät myöskin, ei vain keskittäen kampuslukioksi Oulun alueella säilyy. Varhaiskasvatuksessa on sen verran, että jokaisella
lapsella on oikeus varhaiseen kasvatukseen, ja Oulu on yksi niistä kärkikaupungeista, jotka ovat laajasti mahdollistaneet perheiden valinnanvapauden miettiä avoimen päivähoito-oikeuden toteuttamisesta ja sitä käyttämistä. Eli toivon maltillisuutta siihen, että meillä olisi laaja tarjonta varhaiskasvatuksen palveluita Uudessa Oulussa. Kiitoksia, ja valtuutettu Pitko, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Lyhyesti vain ehdotan, että lisätään 1 000 000 euroa joukkoliikenteen budjettiin. Kiitos. Kiitoksia, ja valtuutettu Harri, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Muutama asia, tämmöinen vähän kriittinen asia. Ensi vuonna niin Suomi saa elokuusta lähtien uudet opetussuunnitelmat. Oulun kaupunki alun pitäen ajattelisin, että vuosiviikkotunti olisi 222, mikä on minimi, mutta se on nyt kaupunginjohtajan esityksessä nostettu 224. Tällä hetkellä se on 227. Olen ihan oikeasti huolissani siitä. Tämä on kysymys myös tämmöisestä isossa kuviossa sivistyksen eteenpäin viemisestä ja peruskoulun tason säilyttämistä. Muistamme kuitenkin, että peruskoululaki on vuosisadan paras laki, mitä Suomessa on laadittu. Toinen asia, Oulun kaupunki on kuusiokunta vertailussa toiseksi halvin oppilasta kohtiin käytetty rahamäärässä ja ylivoimaisesti halvin, kun poistetaan sitä matkakustannukset. Tämä ei ole kyllä kehu, kyllä tämä on suuri haukku. Se on, tarkoittaa, että mennään huonompaan suuntaan. Siinä otetaan vain lapsilta pois aikuisen aikaa. Kaiken lisäksi Oulun kaupunki hoitaa perusopetuksen normaalissa ryhmissä kaikista eniten erityisoppilaat. Tähän on puututtavaa jatkossa aika äkkiäkin. Mutta ponsiesityksen teen, eli nyt kun tämä säilyy alle 18-vuotiaille maksuton, tässä on ollut kuitenkin ongelmana tämä varauksen ja siitä peruminen ja se heikkous. Esitän näin, että näitä varauksia niin koordinoidaan paremmin, tehdään paremmat varaussysteemit, että tämmöistä ei ole, ja tällöin tiloja tulee paljon enemmän käyttöön. Ja sitten voidaan ottaa niitä luokkia käyttöön esimerkiksi erilaisille eläkeläisjärjestöille tai taloyhtiöille. Ne voivat niin kuin vuokrata niitä ja tähän samaan systeemiin. Ja näin me parannetaan itse asiassa näiden tiloiden käyttöä. Lopuksi vain lyhykäisesti sanon näin, että tuo päivähoitoasiakeskustelu näköjään, minä en ymmärrä mitään ristiriitaa siinä. Meillä on ihan samat ajatukset kaikilla, että tässä olisi kyllä semmoinen ihan oikeasti semmoinen aito keskustelun paikka meille kaikille, jossa me näitä asioita voitaisiin pohtia niin aikuisen tai vanhempien näkökulmasta kuin päivähoitoa järjestävienkin näkökulmasta. Kiitos. Kiitoksia, ja valtuutettu Myllyniemi, olkaa hyvä. Herra puheenjohtaja, jatkan siitä, mihinkä jäin. Hyvänä huono esimerkiksi ovat Hönttämäen, Heikinharju ja Korvenkylän alueet, tämä koulussa siis ponsiesitys. Näillä alueilla on kuluvan syksyn aikana lisääntynyt jalankulkijoiden ja polkupyörällä ajavien määrä sadoittain. Tuntui vallan erikoista, että juuri nyt katkahti sieltä valot, kun niitä olisi suorastaan pitänyt lisätä. Muun muassa erämaittujen alueiden pimeys johtuu siitä, kun keväällä 2015 päätettiin valojen sammutamista yöajaksi osalta kaupunkia. Se ei ollut vallan viisas päätös. Aivan erikoisen päätöksen tekee se, että vaaleihin valmistuneet henkilöt olivat eniten pimeyden kannalla. Ennen vanhaa pyrittiin saamaan teitä kuntoon ja sähkötolppia valaisemaan ihmisten mieliä. Toki sillä säästetään siis, kun tällä katkaisemalla säästetään sähkössä jonkin verran, mutta se aiheuttaa turvattomuutta. Varmaan se aiheuttaa myös onnettomuuksia. Toisaalta rakennettu sähköverkko pitäisi olla käytössä mahdollisimman paljon niin aikoina, kun on pimeää. Verkkoon sijoitettu pääoma ei saa olla turhan panttila.
Oulussa on viime vuosina ollut näyttäviä valaistuksia viikon parin ajan näin syksyllä. Ne ovat hienon näköisiä, maksanut noin 150 euroa vuosittain. Ehdotuksen ei lisää niin paljon kustannuksia, jotta sen vuoksi pitäisi määrärahaa lisätä. Siitä, kun hallintokunta ottaa ponsiehdotuksen huomioon laatessaan käyttösuunnitelmaa. Ja herra puheenjohtaja, en ihan pyydä anteeksi ärtyneisyyttäni viime kerralla, mutta totean, että valtuuston puheenjohtaja on aina oikeassa, vaikka olisi väärässäkin. Järjestys se olla pitää. Kiitoksia kannustuksesta ja valtuutettu Lappalainen, olkaa hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tuo Yrjö Harju puhui, että näitä kaupungin tiloja ja muita voitaisiin niin kuin paremmin koordinoida käyttöön. Minusta siinä on nyt hyvä ajatus, kun tätä niukkuutta jaetaan ja minä kannatan tuota Yrjö Harjun tekemää ponsiesitystä. Kiitoksia ja valtuutettu Roivainen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kaupungin talous on nyt suurissa vaikeuksissa ja hyvin suuri huolenaihe on tämä velkamäärän raju kasvu, jolle ei näy löytyvän minkäänlaisia rajoja, vaan se kasvaa liian voimakkaasti. Me valtuutetut olemme hyvin näppäriä esittämään lisää menoja, se ei ole vaikea ja miljoonia tuntuu löytyvän sieltä ja täältä. Ja eikä niitä tarvitse välttämättä kattaakaan mitään, kunhan vain esittää. Mutta harvemmin kuuluu esityksiä siitä, että millä tavalla me saisimme tuloja lisätyksi, jotta me pystyisimme pyörittämään tätä kaupunkia. Ja meillähän on Business Oulu on valjastettu tähän tarkoitukseen, että se pyrkii luomaan niitä mahdollisuuksia työpaikkojen syntymiseen ja nythän viime aikoina on Business Oulua arvosteltu ihan julkisestikin siitä, että ehkä se liikaa painottuu ICT-alueelle ja start-uppeihin. Saattaa näin olla, mutta tämä kannattaa varmasti ihan pohtia siellä Business Oulun yhteydessä ja varmaan siinä olisi aihetta myöskin kaupunginhallituksessa pohtia näitä linjauksia. Heikki Pesämaa täällä teki lisäysehdotuksen tuonne talousarviokirjaan ja kannattaa hänen ehdotustaan. Ja nyt kun tässä puheenvuoron sain, niin muutama sana sitten vähän muustakin. Eli kouluverkkohan meillä on sellainen ison luokan asia ja siinä ne päälinjaukset, ne ovat ihan oikeita. Niitä ei varmaan kukaan kiistä, mutta ongelmaksi muodostuu sitten lähinnä se, että millä tavalla nämä lukiot sitten toteutetaan. Se kilpistyy hyvin vahvasti näihin ja silloinhan tullaan näihin reuna-alueen lukioihin. Ja esimerkiksi Haukiputaan suunnasta on kovastikin tullut arvostelua siitä esityksestä, mikä oli aikoinaan pohjaesitys. Ja minun mielestä nyt tämä, mikä budjettikirjassa on hyvä sillä tavalla, että suunnitellaan tämä kokonaisuus uudella tavalla ja tuodaan erilaisia vaihtoehtoja. Mutta ymmärrän hyvin sen tuskan, jotka tekevät sitä työtä, koska tämä aikataulu, huomatkaa, on maaliskuun loppuun mennessä siihen kuntoon, että se on päätettävissä oleva asia. Ei niin, että ehdotus tehdään siihen mennessä, vaan aikaa käytännössä sen valmisteluun on pari kuukautta ja sen jälkeen sieltä täytyy hioa sitten se helmi tai ne helmit, jotka tuodaan tänne käsittelyyn. Kiitoksia ja valtuutettu Sarkkinen, olkaa hyvä. Ja näyttää, että valtuutettu Sarkkinen ei ole paikalla, joten mennään eteenpäin ja valtuutettu Krekel, olkaa hyvä. Kannatuspuheenvuoro, tuo Mikko Raudeskoski tuossa ryhmäpuheenvuorossaan esitti noita hyviä esityksiä tuonne budjettikirjaan, niin lämpimästi niitä kannatan, kuten myös Mauno Murtoniemen esitystä varhaiskasvatuksesta, ja ettei lähdetä rajoittamaan sitä päivähoito-oikeutta. Tässä muutkin isot kaupungit on
päätyneet sellaiseen päätökseen, että säilytetään tämä päivähoito-oikeus. Ja minusta Oulusta puhutaan aina, että ollaan lasten ja nuorten kaupunki ja ollaan yritetty sitä semmoiseksi kasvattaa, niin näytettäisiin myöskin tässä, hyvät valtuutetut, se, että aidosti ollaan lasten puolella. Se on lasten oikeus ja kyllä vanhemmat sitten osaa, jos kaksi vanhempaa on kotona, niin osaavat arvioida sen, että viedäänkö lapsi päivähoitoon vai ei. Ja tämä nykypäivän työelämä on vielä lisäksi semmoista, josta olen aikaisemminkin puhunut, että on silpputyötä, on näitä tarvittaessa työhön kutsuttavia, niin olisi ensiarvoisen tärkeää, että näiden vanhempien, jotka tämmöistä työtä tekevät, niin heidän lapsillaan olisi se päivähoitopaikka ja heillä olisi oikeus se viia. Ei tarvitsisi pelätä sitä, että en voi ottaa työtä vastaan, kun lasta ei saa mihinkään hoitoon. Että tämä on niin moninainen tämä yhteiskunta nykyään, niin se siltäkin kannalta, että ihmiset pystyy töitä ottaa vastaan, niin on tärkeää, että me säilytetään subjektiivinen päivähoito-oikeus. Kiitoksia ja valtuutettu Kai. Olkaa hyvä. No, ei näitä ole vaan paikalla. Kun Kaino on jo paikalla, niin ne puheenvuoro peruttu ja valtuutettu Latekoe. Olkaa hyvä. Joo, anteeksi puheenjohtaja ja edellinen, mutta minä haluan vielä jatkaa. Ja minä kannatan Pirkko Jokoliginen lisätä 1 miljoonaa. Kyllä. Okei, minä taksat, kun moni ihmistä kysyy, miksi koko ajan rakennus nostaa taksat, ja minä haluan vähän selittää. Oulun taksat tasolle asetettu pitkäaikainen tavoite on ollut 10 suurimman kaupunki keskiarvotaso. Toinen tavoite on ollut toiminnan taloudellinen omavaraisuus ja rakennusvalvonnan nettobudjetti toinen sitova tulostavoite. Lisäksi taksojen tarkistuksissa on otettu huomioon Oulun kaupunki oma palvelujen korotamistavoite vähintään 3%. Rakennusvalvonnan tavoite on tuota toimillaan mitattava lisäarvoja rakennushankkeelle. Esimerkiksi parantamalla energiatehokkuutta ja kosteuden hallinta sekä tilojen käytettävyyden tehostamista. Nämä tavoitteet ovat myös toteutuneet. Omakotitalo rakentamisen taksa korotus 4,5% säilyy edelleen ison liigen rakentamisen taksa edullisempana. Korotus 4%, vaikka se edellyttää rakennusvalvonnan ohjaus suhteellisesti isoa rakentamisenemmän. Kiitos. Kiitoksia ja valtuutettu Viitanen, olkaa hyvä. Kiitoksia. Teen esityksen sivulle 80. Se yksityisen hoidon osuus säilytetään nykytasolla 35%. Kannatan tuota Mauno Murtoniemen tekemää esitystä. No sitten pitää suorittaa taas tässä vähän talousanalyysiä tämän tilanteen osalta, että voin tässä ilmoittaa teille, että itse asiassa todellinen työllisyystilanne on lähtenyt paranemaan tässä maakunnassa, että lokakuun lopussa tänä vuonna oli jo 12 kuntaa, jossa työttömyys oli pienempi kuin viime vuonna vastaavaan aikaan. Edellisessä kuussa oli vain yksi sellainen kunta. Aika pitkälti ne kunnat sijaitsee tuossa Pohjanmaan radan varressa. Liminka, Oulainen, Ylivieska, Pyhäjoki myös. Eli työllisyystilanne on lähtenyt paranemaan myös siltä osin, että jos valtion työllisyyspoliittiset toimenpiteet olisivat samalla tasolla kuin viime vuonna, nyt ne on 1500 pienemmät, niin täällä olisi vähemmän työttömiä kuin viime vuonna. Noin 700 vähemmän koko maakunnassa ja Oulussakin noin 500 vähemmän. Elikkä on nähtävissä työllisyystilanteen kääntyminen paremmaksi ja tätä pitäisi vauhdittaa. Ja olenkin ilahtunut siitä, että tätä Oulun kaupungin työllisyyspolitiikkaa on tehostettu. On uusia kokeiluja pantu käyntiin, niin kuin muun muassa tämä palkkatuen laajentamiseksi yrityksiin ja näitä pilottikokeiluja, että
sillä tiellä pitää jatkaa ja saada myöskin näitä sakkomaksuja pienemmäksi. No sitten toinen asia liittyy tähän verotuloihin. Marraskuun verotulothan tuli tietoa jo viime viikolla ja sen perusteella kyllä voi sanoa, että verotuloennuste on vähän liian vaatimaton. Että esimerkiksi yhteisöverokertymä on jo suurin piirtein sitä luokkaa lähestulkoon muutamasta tuhatta vaille ilman joulukuuta kuin mitä on arvioitu tämän vuoden loppuun. Eli sinne tulee pari miljoonaa ylitystä meille plussaa ja myöskin kunnallisveron puolella on odotettavissa plussaa. Että tämä arvio, mikä nyt tässä budjetissa tämän vuoden osalta on, niin on liian vaatimaton ja olisi ollut paikallaan kyllä ottaa se käyttöön se arvio, mikä silloin valmisteluvaiheessa tehtiin toukokuussa, jolloin arvioitiin, että verotuloja kertyisi 685 miljoonaa, että 10-15 miljoonaa ensi vuonna tulee enemmän verotuloja. Siihen nyt vaikuttaa siis sekin, että työllisyystilanne on kohentumassa, mutta sitten myös se, että yritysten yhteisöveroa kertyy yllättävän hyvin ja ensi vuonna alkaa jo olla Nokiankin vuoro maksaa veroja, kun tappiot on jo pikkuhiljaa kuitattu ja Teliasonerot ja Stora Ensot samaan joukkoon kuuluu. Että yleensäkin tämä talousverotuloennusteet on aina alkuvuodesta parempia kuin mitä sitten sitten niitä alennetaan turhan takia, että minusta tätä olisi pitänyt vielä arvioida uudestaan, että tämä tällä kertaa. Kiitoksia ja valtuutettu Ojalehto, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, ensinnäkin haluan yhtyä tuohon Viitasen Mikon iloon uusista Fennovoiman tuomista työpaikoista, mutta toisekseen täytyy sen verran vielä palata tähän keskusteluun, joka päivähoidosta on jatkunut. Minun mielestä on turha tehdä tästä tämmöistä valtakunnallista hallitus vastaa oppositioasetelmaa, koska nyt oppositiossa oleva puolue on ollut itse valmistelemassa tätä nykyistä varhaiskasvatuslakia vielä vuosi sitten täyttä häkää ja mekin ollaan sikuussa siihen lausuntoja annettu, että jotenkin tuntuu, että ei meidän kannata tälle kaupunkitasolle tuua niin kuin tämmöistä valtakunnan politikointia ja puoluepolitikointia, vaan tehdään täällä asioita niin kuin meidän varhaiskasvatuksen asiantuntijat on parhaaksi nähnyt. Silipputyötä tekevillä on täys mahdollisuus päästä päivähoitoon. Tuo on niin kuin turha peleko, eikä kannata pelotella ihmisiä työn vastaanottamisen vaikeutumisella, koska sille ei ole pohojaa. Lisäksi joka ikinen tämän kaupungin lapsi pääsee tasa-arvoiseen ja laadukkaaseen päivähoitoon edelleen tästä pienestä muutoksesta huolimatta. Mutta mulla oli myös esitys tähän talousarvioesitys, ja tämä on säästöesitys miljoona tolkulla taas, joka on vuosittain ruukattu tehdä, mutta tämä ei ole vielä läpi mennyt, nyt se jo KH:ssa oli hyvin lähellä. Eli sivulle 134 kohtaan 13.3.5 muutetaan tekstiä. Microsoftin volyymin lisensiointisopimus on uusiutumassa vuoden 2016 aikana. Tutkitaan mahdollisuutta saada kustannussäästöjä ja siirrytään avoimen lähdekoodin sovellusten käyttöön kaupungin tietokoneohjelmissa. Ja tämä on näköjään ollut KH:ssa hyvin liki jo mennä läpi toivottavasti valtuustossa näiden säästöjen arvo. Ymmärretään vielä paremmin ja saadaan vihdoin ja viimein tämä uudistus ja iso asia muutokseen. Kiitos. Kiitoksia ja valtuutettu Kortes Salame, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, Myllyniemi teki niin hyvää esityksen, että sitä en voi olla kannattamatta. Ja esitän myös Matiaksen, kannatan sitä Matiaksen esitystä, että yritetään saada niitä säästöjä. Kiitoksia ja Jämsä Uusitalo, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tästä varhaiskasvatuksesta ja siitä, että kuinka paljon sitä pitää antaa yksityisenä, niin haluaisin kuitenkin hieman kertoa siitä tiedosta, mikä tuli siinä selvityksessä, miksi tarvitsee tehdä lisäarvioesitys tuonne sivistyspuolelle. Eli varhaiskasvatukselle piti saada lisää rahaa 6,8 miljoonaa, ja se johtui siitä, että
Varhaiskasvatuksen henkilöstökulut ylittyivät 2,2 miljoonaa ja palveluiden ostot ylittyivät 4,5 miljoonaa euroa. Ja tämä suurelta osalta johtui siitä, että kunnallisesta päiväkodista ja perhepäivähoidosta siirtyy 3,2% eli 282 lasta yksityiselle puolelle. Ja sitten taas samaan aikaan yksityiselle puolelle siirtyy 282 lasta. Ja kun meillä on tämä suoja, että me emme voi vähentää henkilökuntaa, niin me joudutaan kuitenkin ikään kuin ylläpitämään nämä käyttökustannukset näistä päiväkodeista ja samoin kuin työllistämään nämä henkilöt, niin minun mielestäni tahdon vain edelleen puuttua siihen, että jos nostamme lisää tätä yksityisen palveluiden ostoa tällaisena aikana, jolloin emme voi ottaa käyttöön säästöä, niin se on minun mielestäni epäkäytännöllistä. Kiitoksia ja valtuutettu Raudas-Koski, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan Mikko Viitasen tekemää esitystä siitä, että tämä päivähoidon yksityinen osuus pysyy tässä raamissa, 35%, mikä nyt on tällä hetkellä se käytännössä. Ja tämä näyttää siltä, että tuo vähän keulii tämä yksityisen osuus koko ajan, että taitaa olla yli sen 35 jo tällä hetkellä, että pitäisi näitä pystyä näitä yhdessä sovittuja prosentteja, niin niitä pitää myös kunnioittaa niin päin, että se on, kun se on yläraja, niin se on sitten yläraja. Ja mietitään sitä ajattelua, että esimerkiksi alakoulun yhteyteen tulee päivähoitoa, niin kuin se on tehty muun muassa Metsokankaan Ritaharjussa, niin kyllä kai se ajattelu on se, että se on silloin kaupungin omaa toimintaa. Ja että tämäkin voidaan jatkossa turvata, että se on tosiaan kaupungin omaa toimintaa, niin siinäkin mielessä pitää hieman pistää suitsia tälle yksityisen puolen kasvavalle osuudelle. Kiitoksia. Kiitoksia ja valtuutettu Sarkki, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja ja anteeksi, kun äsken meni puheenvuoro ohi, täällä oli niin ripeitä puhujia, etten kerennyt juosta tänne. Mutta tähän päivähoitoasiaan haluaisin ottaa myös kantaa. Olen samaa mieltä valtuutettu Ojalehdon kanssa, että ei kannata tuoda valtiotason politiikkaa tänne. Meidän ei kannatakaan toteuttaa näitä valtiovallan linjaamia rajauksia subjektiivisen päivähoitoon ja opetusryhmien kasvatuksia. Monet kunnat ovat linjanneet, että näin ei menetellä omassa kunnassa ja mekin voimme näin linjata ja näin kannattaisikin linjata. Tällaisen tarveharkinnan rakentaminen asettaa lapset eriarvoiseen asemaan ja leimaa hankalissa elämäntilanteissa olevia perheitä ja tulee myös kalliiksi, kun se synnyttää kunnalle uutta tarveharkintabyrokratiaa. Onkin kyseenalaista, saadaanko tästä edes mitään säästöjä. Oulussa on hyviä kokemuksia avoimen varhaiskasvatuksen maksuttomista kerhoista ja kerhojen avulla ollaan voitu ohjata niitä perheitä, joille se sopii kevyempien palveluiden piiriin vapaaehtoisuuden pohjalta. Tämä on jo toiminut hyvin ja on vaikea nähdä, mitä lisäarvoa päivähoito-oikeuden rajoittaminen Ouluun tuo. Lisäksi varhaiskasvatusoikeuden rajaaminen herättää paljon kysymyksiä. Jos vanhempi on pätkätyöläinen, tuleeko lapsesta pätkätarhalainen, jonka oikeus kokopäiväisen päivähoitopaikkaan vaihtelee kuukaudesta toiseen? Miten vanhemmat voi joustavasti ottaa keikkatöitä vastaan niitä tarjottaessa? Näihin kysymyksiin pitää meidänkin hakea ratkaisuja, mikäli nämä varhaiskasvatusoikeuden rajoitukset pistetään täytäntöön. Eikä riitä vastaukseksi se, että turha pelotella, kun tarvitaan oikeita konkreettisia vastauksia, että miten näissä tilanteissa tosiasiallisesti tullaan toimimaan, jotta lapsella on mahdollisuus vakaaseen ryhmään, eikä tarvitse aina vaihtaa ryhmää. Tämä ryhmäkokojen kasvatus on erittäin iso kysymys ja sillä voi olla vakavat seuraukset lapsille ja päiväkotien henkilöstölle. Pahimmillaan yhdessä kolmivuotiaiden lasten osa-aikaisessa varhaiskasvatusta saavassa ryhmässä voi olla 39 lasta. Miten varhaiskasvatuksen tavoitteet pystytään saavuttamaan tällaisessa ryhmässä? Kannatankin esitystä siitä, että Oulussa ei oteta käyttöön lainsäätäjä Suomia mahdollisuuksia varhaiskasvatusoikeuden rajoittamiseen ja päiväkotiryhmien kasvattamiseen. Lisäksi tässä lopussa haluan
tuoda esille sen, että kun puhutaan ensi vuoden toimintasuunnitelmasta, on äärimmäisen tärkeää, että panostetaan kahteen ratkaisevaan osa-alueeseen, ja ne on kotouttaminen ja työllistäminen. Pitkäaikaistyöttömyyden katkaiseminen ja kotouttamisen onnistuminen on koko Suomen kannalta olennaiset kysymykset tässä ajassa, joiden pitää onnistua. Nämä asiat on paljon valtion vastuulla, mutta me tiedetään, että järjestelmissä on ongelmia ja toisaalta tosiasiallinen työ tehdään kunta- ja paikallistasolla. Me ei siis valitettavasti voida valtion toiminnan varaa heittäytyä, vaan meidän täytyy olla täällä Oulussakin itse aktiivisia ja hakea omia malleja, koska joka paikka on erilainen, sillä seuraukset epäonnistumisesta sit kuitenkin kannetaan täällä paikallistasolla. Kiitoksia, ja valtuutettu Sirviö, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Voisi sanoa, että yhdynpä tuohon Hanna Sarkkisen puheenvuoron, että ei silloin, kun puhutaan lapsista, niin ei silloin ole kysymys, onko se oppositio- tai hallituspuolue politiikkaa. Kysymys on hyvät valtuutetut lapsista ihan oikeasti. Ja kyllä vaikka minkä näköinen sinipuna tai vihreä hallitus istuisi, niin kyllä jos puututaan tämmöiseen lasten yhdenvertaiseen kohteluun, jota tässä nyt haetaan, niin kyllä silloin ärähdän. Oli kysymys minkälaisesta valtakunnan politiikasta tahansa. Että tuo, että pidetään itsepintaisesti kiinni myöskin ja tuodaan esille hallitus-oppositiopolitiikkaa, niin sehän on sitä, että se valtakunnan politiikka on tullut heidän toimestaan tänne. Kiitoksia, ja valtuutettu Ojalehto, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja, vielä muutamaan esitettyyn kysymykseen vastaus. Mä arvostan oikeasti ja aivan aidosti sitä, että myös sellaiset, joille ei välttämättä ole omia lapsia, niin pitävät huolta siitä, että miten meidän, joilla on lapsia, tulevat hoidetuksi. Sitä hatun nosto. Tämä ei ole mitään vinoilua, vaan tämä on ihan aito arvostus siitä. Meillä haluan muistuttaa siitä, että meillä on kohta myös kouluja, joissa on saattaa olla jopa 80-100 lasta per luokka. Ja se, että montako lasta on ryhmässä, sillä ei ole merkitystä, vaan enemmän on merkitystä sillä, montako aikuista siellä ryhmässä on. Ja näissäkin luokissa, missä tulee olemaan suuria oppilasmääriä, niin siellä on myös iso määrä sitten opettajia. Samalla meidän täytyy muistaa sitä, että jos puhutaan, että muutama kunta on linjannut tästä eri tavalla kuin hallitus on esittänyt päivähoitoasiasta, niin suurin osa, valtaosa Suomen kunnista ei ole linjannut eri tavalla, vaan on hyväksynyt nämä varhaiskasvatuslain muutokset. Ja Oulun kaupungissa, kun kysyttiin, että mitä se tarkoittaa, 1000 lasta on tällä hetkellä päivähoidossa sellaisia, joista vanhemmista toinen tai molemmat ovat kotona. Näistä 600 lasta on sellaisia, joilla ei välttämättä tarvetta koko päiväiselle päivähoidolle ole, mutta 400 lasta on sellaisia, jotka toivotaankin pysyvän jatkossa sosiaalisista tai taloudellisista syistä meidän varhaiskasvatuksen kokopäiväisinä asiakkaina. Sitten Vaillille tuohon muutama ajatus. Mistähän se johtuu, että lapset on siirtynyt sinne yksityiselle puolelle päiväkotiin? Siihenkin varmasti joku syy on olemassa. Meillä on omassa tuotannossa valtavasti määräaikaisia työntekijöitä, joiden sopimusten jatkumisella voidaan säädellä sitä meidän oman tuotannon työntekijöiden määrää, eli irtisanomissuoja ei ole peruste tähän. Peruste on enemmänkin se, että tässä on kyseessä valtava suuri kulttuurimuutos, johon ei meidän oma tuotanto ole ehtinyt eikä pystynyt reagoimaan, ja senkin ymmärrän täysin. Tämä on ollut todella nopea tämä rakennemuutos, mikä tässä on ollut oman tuotannon puolelta yksityiselle puolelle. Kiitoksia. Jos vuoropuhelua halutaan käydä, niin pyydetään sitten puheenvuoroja ja mennään näin. Ja valtuutettu Talvitie, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Montaa asiaa voisi talousarvioissa kommentoida, ja varmaan on tässä vaiheessa hyvä myöskin sanoa kiitos kaikille heille, jotka ovat tätä pohjaa tässä ensi vuodelle tehneet. Tiedän kokemuksesta, että työ ei ole
kovin helppo. Ja siinä mielessä myöskin haluan sanoa, että kiitos siitä työstä, mitä olette tehneet. Haluaisin kuitenkin tässä tuoda esiin varhaiskasvatuksen osalta subjektiivisen päivähoito-oikeuden rajaamisen 20 tuntiin tilanteissa, siis jossa esimerkiksi jompikumpi vanhemmista on kotona esimerkiksi hoitovapaalla tai perhevapaalla. Että 2012, jolloin moni teistä oli myöskin valtuutettuna yhteistuumin puolueista riippumatta haimme tähän kokeilukunnaksi, että olisimme mahdollisesti tarjoamassa tätä 6 tunnin tai 9 tunnin kerhotoimintaa vaihtoehtona tämän kokopäiväisen subjektiivisen päivähoito-oikeuden osalle. Nyt siis esitys lähtee siitä, että sitä rajausta tehdään, mutta tehdään ainoastaan siinä tilanteessa, että jompikumpi vanhemmista tai molemmat ovat työelämän, opiskelun ja muun ulkopuolella. Mä ymmärrän, että varhaiskasvatuksen rajaus siihen 20 tuntiin aiheuttaa varsinkin se uuden varhaiskasvatuslain myötä niin ajatuksia siitä, että mikä on riittävä tuntimäärä. Mutta sitten on myöskin hyvä nähdä se näkökulma, että meidän ekaluokkalaisen tuntimäärä on 19 tuntia viikossa. Ja sen myötä taataan se laadukas opetus. Eli asioita voidaan vertailla, ja mä näen siinä mielessä niin kuin hyvänä, että Oulu, kun on 3 kertaa haettu siihen vapaakuntakokeiluun, niin myöskin käyttää tätä käyttää tätä mahdollisuutta, että meillä on kaikki valtuutetut, jotka on sivistys- ja kulttuuripuolella, niin nähneet ne lukemat, miten moni on myöskin perhe tehnyt sen oman valinnan ja ottaneet 6 tunnin tai 9 tunnin kerhotoiminnan, jonka nyt sitten maksutta tarjoamme. Kiitos. Kiitoksia, ja valtuutettu Pohjola, olkaa hyvä. Puheenjohtaja, tässä on se ero tähän nykyiseen lakiesitykseen. Se varhaiskasvatuskerhot on tosi hieno asia, se on auttanut monta perhettä, mutta se ero tulee siitä, että sen ovat perheet valinneet vapaaehtoisesti. Eli perheet on päättänyt siitä, eikä niin, että kunta päättää. Ja sitten toinen asia tuosta koululaisista, näistä pikkukoululaisista, niin nythän me lähdetään kokeilemaan sitä uutta asiaa, että meillä on kokonaiskoulupäivä. Se on kohtuutonta, että ne pienet lapset on sitten iltapäivät yksin kotona. Kaikki ei ole päässyt niihin iltapäiväkerhoihin. Ja iltapäiväkerhojen maksuja valitettavasti hallitus esittää 100-prosenttisesti nostettavaksi. Ja me kaikki tiedetään, että joka ikistä kodista sitä 160 euroa kuukaudessa ei löydy yhtä lasta kohti. Ja sen takia me ollaan viemässä sitä kokonaiskoulupäiväasiaa eteenpäin. Ja siinä me tarvitaan Mari-Leenan tukea sitten, kun sen ministerin tykö sitä lupaa poiketa näistä IP-kerhon valtionosuuksista saadaan. Ja toivottavasti siinäkin Oulu saa olla edelläkävijä, mutta nämä perustuu niin kuin perheiden valintoihin, ei siihen, että pakotetaan jostakin. Kiitoksia, ja tosiaan voidaan vielä keskustella tätä keskustelua, vuoropuhelua käydä tässä ihan sen takia, että me otetaan kirjapainosta näitä muutosesityksiä. Ne pitäisi tulla tuolta ennen kello 16 ja jakoon. Ja pidättäydytään nyt sitten, että tämä Simosen puheenvuoro on viimeinen tähän asiakohtaan. Valtuutettu Simonen, olkaa hyvä. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Sen verran vielä jatkan tuosta Mari-Leenan puheenvuorosta ja kommentoin tuonne toiselle laidalle, että tosiasia on kuitenkin, että täällä ei vastaavilta tahoilta, jotka nyt ei hyväksyisi näitä varhaiskasvatukseen liittyviä toimenpiteitä, niin ei ole tullut vastaavia esityksiä, mistä se rahaa otetaan. Samat ihmiset oli esittämässä myös sitä, että ei hyväksy tätä noin 9 miljoonan lisätuloa kiinteistöverotuksen kautta. Että jollain tavalla mä ihmettelen, että miten te
te voitte katsoa niitä lapsia ja lasten vanhempia silmiin ja samalla tehdä miljardin velat lastemme ja lastenlastemme maksettavaksi. Se on täysin kohtuutonta. Kiitos. Ja kiitoksia, hyvät valtuutetut. Ja 20... Jaha, mä kyllä tuossa menin jo sanomaan, että niin... Käydään Pekka Simosen kanssa, voi jatkaa keskustelua ja kaikkien halukkaiden kanssa sitten tästä eteenpäin. Eli viimeinen puheenvuoro tuli käytettyä ja jatketaan sillä tavalla, että 25 muutosesitystä on tullut tämän kokouksen aikana ja 2 pontta. Ja tulemme jatkamaan tätä kokousta sitten ensi viikon maanantaina 7.12. kello 17 ja sitten äänestetään ja keskeytän kokouksen. Ja ryhmien puheenjohtajia pyydän siirtymään tuonne kaupunginhallituksen huoneeseen. Jatketaan siellä 5 minuutin kuluttua.